niin, vaihdettiin asemapaikka tänne Suhmurahautausmaalle, eli Kinnulan kankaalle, niin kuin tämä paikka tunnetaan. Keli on hyvä ja jonkun verran täällä on väkeä laittelemassa ruusuja ynnä muuta haudoille. Tässä ukkini ja mummoni. Einar levännyt tässä jo vuodesta 1974. Kohta 46 vuotta täynnä, jos oikein tuosta lasken. Tyyne tuli sitten rinnalleen 90 vuonna. Einar ei hirveän vanha ollut tuo mukaan, että 65. Perimätiedon mukaan ensimmäisen eläkkeen kerkis nostaja. Sitten tuli noutaja, eli valtiolle halpa mies. Tuttavia nimiähän tässä on, jos ympärille vilikuilee, niin aika paljonkin. Jatketaanhan tästä tuota matkaa vähän. Tuolla päin on se portti, mistä tullaan, jotta tähän kyllä löytää aika helposti. No niin, edelleen Kinnulan kangas. Täältä löytyy tämmönen vuoden 18 kahinoissa kaatuneiden muistopaasi, joka ei tee kaikkea, ei tee mitään isänmaan puolesta. Se on hyvä lause tänäkin päivänä pätevä. Nämä miehet ovat kaikkensa tehneet, suurimman hinnan maksaneet ja ansainneet paikkansa täällä korkeammalla paikalla suunnilleen. Kuten myös ne Pyhäselän sankarihautausmaalle lepäävät toverit. Matka jatkuu. Saavumme ukkini isän ja äidin haudalle. Molemmat on kuolleet jo ennen syntymääni. Paikkana edelleen Kinnulan kangas, Suhmura. Hyvin lähellä tuota äskeistä sankaripatsasta, ei näin ihan tuosta näkyy. Jää ton kukkulan taakse. Paljon on porukkaa tälläkin ja kyllä täällä tuttuja alkaa olla jo ihan lähes saman verran kuin niin sanotusti rajan toisella puolella. Kaunista on täällä Lehdossa. Tästä aukeaa sitten näkymä tuonne uudelle puolelle. Siellä on ehkä vielä vähän vähempi porukkaa kuin täällä. Täältäkin löytyy joku mustonen, mutta ei liene sukulaisia. Tai sitten on, mistäs näitä tietää. Mustonen Matti. Maria venäläinen. Joo,
tyynemustonen olo. Kyllä. Siellä on tuttuja tolppasia. Siellä mamma odottelee. Että kuvasin siutkin tuohon vilahuksen. Mutta tämä tällä erää Kinnulan kankalta. Ei kun moro.